Suomalaisyritykset voisivat ammentaa oppeja urheiluseurajohtamisesta. Tällaisia viitteitä on havaittu syksyllä valmistuvan oululaistutkimuksen ennakkotuloksista. Oulun Kärpät nousi reilun 10 yrityksen joukosta esille organisaationa, jossa työntekijöiden ajatukset ovat arvokkaita koko toiminnalle. Oulun yliopisto ja Pohto ovat laatimassa yritysten johtamismallia. Yritysten haasteena ovat pelisäännöt. Ja silloin, kun on tämmöinen tilanne, että siellä ei ole yhteisesti sovittuja käytäntöjä ja toimintatapoja, niin tämä joukko hyviä ammatti-ihmisiä ei muodosta tämmöistä niin kuin kompaktia organisaatiota. Tutkimuksen ennakkotuloksissa 15 erilaisen yrityksen joukosta edukseen on noussut Oulun Kärpät. Hämmästyimme kyllä niistä käytännöistä ja monilla yrityksillä ja organisaatioilla olisi oppimista niistä käytännöistä. Menestyksen saavuttaminen ei vaadi isoja resursseja. Oulun Kärpillä onkin SM-liigan pienin organisaatio. Jotta päästään hyvään tulokseen sekä taloudellisella puolella että urheiluisella puolella, niin meidän pitää saada ihmisistä vahvuudet irti. Eli meidän pelaajilla, huoltajilla, toimistotyöntekijöillä, johdolla meillä on erilaiset roolit. Tutkimuksen perusteella huipputulokseen päästään työntekijöiden erityisosaamista hyödyntämällä. Se, että kaikki tekee kaikkea, niin se helposti johtaa hyvin semmoiseen sekavaan tilanteeseen ja silloin ei saavuteta sitä huipputulosta. Käytännössä ammattinsa osaavien ihmisten taidot yhdistetään kokonaisuudeksi, jota täydentää työntekijöiden ajatusten arvostaminen. Ammatti-ihmisillä on itsellä myös näkemystä ja tuntumaa, että mikä toimii ihan siellä arkityössä. Se osaaminen on kuitenkin niillä meidän työntekijöillä. Johto on vaan sitten tämmöinen apuväline, joka antaa suuntaviivoja ja meidän tehtävä on motivoida ihmisiä niin, että me joukkueena saataisiin paras irti.